Miksi Suomessa säädetään aina uusi laki, kun on joku ongelma tai joku huutaa tarpeeksi kovaa, että tämä on epäkohta? Miettikää, meillä on erikoissairaanhoidossa 6 kuukauden hoitotakuu, silti meillä on 10 000 ihmistä jonossa. Laki ei toteudu 14 hyvinvointialueella eikä HUSissa. No, sosiaalityössä on 30 asiakkaan asiakasraja lastensuojelussa, ei toteudu. Meillä oli hoitajamitoitus, ei ollut hoitajia, ei toteutunut. Pikemminkin sairaaloissa oli huutava hoitajapula samaan aikaan. Miksi me tehdään aina uusi laki? Miksi me ei pikemminkin aleta purkaan näitä lakeja, jolloin me tarvitaan vähemmän valvontaa, päällekkäisiä organisaatioita, vähemmän raportointia ja meillä olisi enemmän aikaa ja palvelua ihmisille?